tästäpä lähtis ensimmäinen jakso tälle vuotta off-seasonia ja nyt olisi moottorikasaukseen aika, tai ainakin tänään laitaa kammen paikalle sinne. Eli hain tänään Kokkolasta, tämä kävi kiillotuksessa ja kyllä nyt kelepaa taas jälleen kerran asentaa. Tähän nyt vielä jäi pieni jälki, mitä siinä oli, se oli ainakin omasta mielestä aika paha silloin aluksi, mutta koneesta ja tuumassa, että tuolla ei ole mitään merkitystä. Ja tosiaan laakerit on nyt vähän erilaiset. Ja nämä on kuulemma, mitä ruukataan käyttää, niin tämmöiset sieltä nyt tuli sitten samalla kun hain kammen. Jos vertaa vanhaa laakeriin, niin siinä on tuo öljyreikä vähän isompi. Niin näillä lyödään nippuun nyt. Ja mä oon nyt kahtonut välyksiä jo. Ne näytti ok. Ei oo niissä mitään. Niin pitäis ruveta lyömään paikalle ainakin tänään nyt laitan sen kiinni. En tiedä tuleeko nokkavikin myös paikalle ja sitten näitä päätylevyjä vielä tässä vaiheessa. Puslat pitää, tai stefaat pitää vaihtaa niihin päätyihin ainakin, niin voi olla, että en vielä tänään laita. Mutta joo, laitetaan kampi paikalle ja katsotaan pyöriikö se sitten vielä. No perhana, eihän minä saanut kameraa tähän oikein. Puuttuu täältä hallilta semmonen, mikä tähän GoProhon tulee, niin tässä on ruuattuna kiinni tähän muu näytetyöhön tekemään tämmöisen telineeseen, niin tää nyt tehdään joku juttu, että tää saadaan kameran niinku tämmöiseen kulumaan, ettei se oo sitten näin. No, siinäpä se nyt on. No niin. Eikö se palata siihen itse asiaan? Tää on prima. Tai no en tiedä onko tää prima, mutta tää on ihan hyvä. Joo, semmonen. Joo, päivä 2. Se on purettu. Siinä oli semmonen homma nyt, että varmaan huomas tietäjät ainakin, että kasasin tommosella, mikäs assembly-lupeella se nyt on, nämä Arpin pultit, jota ei saisi nyt ilmeisesti tehdä. Ja siinä nyt tuli semmonen homma, että tämähän pyöri siis nätisti, kun tää oli läjäsä. Mutta siinä oli yksi kohta, missä tää ehkä pikkusen oli niinku, vähän huomasi, että tää on jumisemman tuntonen. Niin mä sitä rupesin tuossa epäilemään, että onkohan se normaalia, koska mä en muista, että semmoista olisi ollut tässä aiemmin. Niin se on nyt purettuna
Mä putsasin kaikki ne vanhat paskat pois. Ja miksi mä käyttänyt alun perin sitä arpia asennusrasvaa oli se, että mä en sitä löytänyt. Mutta pakko sitä oli löytää ja mä tuolla aikaneen ryömiin tuolla hyllyjen välissä, niin mä nyt löysin sitä. Elikkä ei muuta kuin putsata kaikkia uudestaan läjää. Tosiaan tämä pukki oli se, että kun mä rupesin löysäilemään näitä, niin siinä vaiheessa kun tämä pukki löysti, niin tää vapautui. Ja kahtoin laakeria, niin siellä oli niinku ihan reunassa semmonen jälki, että se oli sieltä purassut kiinni. Mutta joo. Ei se auta kokeilla uudestaan tuolla oikealla rasvalla. Mä veikkaan, että siinä on ollut nyt vikana se, että se on väärässä momentissa ollut ilmeisesti. Vaikka kirjoitessa en oikein sillään huomannut mitään, että siinä olisi jotakin, se olisi jotenkin väärin mennyt momenttiin, mutta no, ei se auta. Tää kokeilla uudestaan. Toivottavasti se pyörii sitten sen jälkeen. Se oli tosiaan aika epäilyttävän tuntunen, että se 180 asteen kohan oli jumisen tuntunen. Sitten taas toisella puolella se oli aukinaisemman tuntunen. Joo, eihän siinä. Joo, no pientä tilannepäivitystä tähän väliin. Se on nyt nipussa. Mä kirjasin kaikki. Nätisti meni ja veteli 15 foot LPS ensin kaikki. Sitten vei 35 foot LPS kaikki. Ja siihen asti vielä tää pyöri hienosti. Mut sitten kun mä vedin tuon viimeisen momentin, mitä näissä on vähän eri, olikohan näissä keskimmäisiä 60 ja näissä ulomaisissa 50. Niin nyt se taas jumittaa. Esimerkiksi tässä tää pyörii oikein hienosti. Sitten tässä tää menee aika jääkäksi. Mutta nyt se mikä tässä muuttuu oli semmonen homma, että ennen se alako tai aiemmin se jäykkä kohta tässä suunnilleen. Ja se oli noin 180 astetta. Mutta nyt se jäykkä kohta alkaa tässä. Ja tässä se on niinku pirun jäykkä. Ja se loppuu jo tässä. Eli se pieneni nyt se alue, mutta se muuttui jäykemmäksi. Ja niin. Mikähän tässä nyt on niin erillä lailla mitä viimeksi. Kyllä tässä vähän rupeaa ideat loppuun, mutta mä vähän epäilen, että se on vielä edelleenkin tämä ykköspukki, mikä siellä jumittelee. Tää varmaan löysätään järjestyksessä nämä ja kahtua taas, että aukeako tämä nyt sitten taas, kun löysää tämä ykköspuki. Että tässä nyt on joku juttu. Kyllä tää viimeksi kun lyötiin nippuun, niin se oli muuta kuin löi nippuun. Mutta nyt se ei enää olekaan ihan sillä lailla. Ja erikoinen kyllä, että se vielä sillä 35, kun nämä kirjas, niin oli ihan ok. Mutta sitten se viimeinen oikea momentti, niin sen jälkeen se sitten meni tämmöiseksi. Ja huomasin tuossa, en tiedä onko miten normaalia, niin saankohan mä kameran, niin tuossa näkyy tuossa pukin välissä, pukin ja lohkon välissä tommonen rako. Ja täällä ei tosiaan ole vielä näitä päätypultteja. En tiedä voiko se mukaan vaikuttaa, kun ne kirjaa ne päätypultit, että tää muuttuu normaaliksi. Pitääköhän sitä vielä testata. Tuo tosiaan epäilyttää, että tuolla on rako, koska mun käsityksen mukaan nää ottaa aika hyvin täältä reunoistakin kiinni, kun tuota pukkia laittaa paikalle, että se on aika tinki tuohon. Mutta joo, saapa nähdä mitä tässä nyt sitten
Kahtotaan. No niin. Problem solved. Nyt ei enää kompi jumittele missään asennossa. Ja en nyt tiedä mikä tässä nyt oli sitten syynä, miksi se teki, miten se teki. Mutta niin kuin sanoin, että tässä laakerissa oli pientä jälkeä, että se oli tämä hirttänyt pikkusen kiinni. Niin mä vaihoin tästä kummakin laakerit tähän pukkiin ja tästä tähän. Näille kolmelle en tehnyt mitään muuta kuin että mä putsasin nuo systeemit ja kävin läpi. Näistä putsasin kaikki laakerit ja kaikki mahdolliset ja laitoin takaisin ja uudestaan nippuun. Ja sitten kun kirjasin, niin ehkä erona oli se, että mä kirjasin 3 eri vaiheessa. Eli mulla oli pieni momentti, kaikki. Ja sitten oli pykälää isompi momentti ja sitten lopuksi se iso momentti, niin mä kirjasin sille, että 1–10, niin kuin nämä sisäpultit. Niin, ja kirjasin ne 2 kertaa peräkkäin samalla momentilla ja sama 11–20. Sitten kirjasin sille sopivaa höplälle nämä ulkopultit. Sitten taas nostin momenttia ja uudestaan niin kuin moneen kertaan kävin nämä läpi. Ja sitten tein viimeisen momenttiin kaikki kävin läpi. Ja niin, ei siinä lopee muuta herua sitten ollutkaan. Ja lopuksi vetasin vielä sitten nämä ulkopultit kiinni. Ja nyt se toimii. Eli oliko syynä tuo, miten mä oon kiristänyt, vai oliko syynä, että nuo laakerit oli, en minä tiedä. Ne on nyt kuitenkin eri kauloissa ja nyt se toimii. Ja jos se nyt sitten pystyis ruveta miettimään männän paikalle laittua. Hoksasin muuten tuossa semmosen homma, että ois voinut rasvata nuo nokalaakerit, kun ne on vähän tympiä täältä lähteä rasvaa. Mutta no, se on pieni murhe tässä vaiheessa. Ei muuta kuin vois melkein ton nokaa rasvata ja heittää sen tuonne sisälle ja sitten päätyy lätyyskää vähän sen ja voi ruveta mäntää laittaa paikalle ja kirjata sitten niitä ja saa nähdä vetoseeko se taas sitten itsensä jummi. Toivottavasti ei. Iltaisin 7:30 24. tammikuuta alkaen MTV Katsomolla ja MTV Kolmosella. Kun me lähdettiin talvilomalle, mä luulin eka, että me mennään autolla, mut sit me mentiinkin junalla ja isi ajoi meidän auton sinne kyytiin. Me oltiin sit siellä junassa. Tai aloita kuukausi säästämään. Ota säästäjäkäyttöön S-mobiilissa. S-pankki. Suomen luottottamin pankki. Säästäjäpalvelu tarjoaa S-pankki Oyj. Tokmannin halpojen hintojen megamarkkinoilla pannaan Vaasan mestarin kaurapellava leipä sai sydänmerkin. Hae oma leipäsi paistopisteeltä. No joo, sielläpä olisi nyt mennä paikallaan. Siinä se nyt on. Olisiko se nyt sitten aika ruveta paiskoon? Tännekin mä oon kerennyt jo näitä rullia ja ylipumpua laittaa paikalle, niin jos se olisi pikkuhiljaa aika ruveta laittaa
tänne päätyihin näitä, mitä ne nyt on, niitä levyjä. Sitä varten itse asiassa hainkin tänään Stefan tuohon kampiakselin päähän. Mä jotenkin muistelin, että se vuosi tuosta. En ole varma, onko se vuotanut tuosta, mutta se oli ainakin vetolevy. Oli vähän öljysä, niin vaihtaa tuo. Sitten samalla tuli tuo tiiviste. Niin. Nuo laittaa paikalle. Eihän tässä kummempaa. Kohtahan se käy. Tosiaan kannekin tuli tänne takaisin. Harmillisesti ei kyseisessä yrityksessä pystynytkään ponnistamaan näitä, mutta ne on nyt pesty ja en mä usko, että näin saa mitään vikkaa sillai. Niin. Ei ne mihinkään sieltä vuoja. Kyllä mä epäilen, että tää on viimeinen asia, mikä tuossa autossa rupeaa reistailee. Nyt kun on ite kasannut tätä mottia, niin kyllä nuo kannet taitaa olla se asia. Jaa, laitetaanko me kantta vai? Joo. Pyystä se pois. Se vähän vaikuttaa siitä. Nehän jäi, miksi sä pyyhit pois? Niin. Vaan. Se kai ollut sitä ainetta jotain. Löytyisikö täältä vielä puhasta Kato, täältä nurkasta löytyy vielä. Aivan täydellinen. Vai että. Onko se nyt oikein pää? Pikkusen keikkuu. Se tikkaakin. Pari milliä alalla. Ai oikein, no mitenpä se pitää? Eihän se väärinpäin Se passaa. on oikein tuo on tuo. Ne venttiilit tulee ylös. Tässä on prakeilla ne putsasit. Niin, se räpii. Näin saa pyöriä nämä. No nyt pyörii, niin saa se krippikin. Tulee hyvää kontentti. No, nyt jos kansi lähtee kesken ajoa irti, niin Annapa niitä rikki. tietää sitten, että siinä on ollut joku muu kasamassa kuin meikä. Siinäpä on nyt kannet paikalla ja seuraavana olisi sitten tämä silmälaakeri ihmettely. Eli tässä nyt on tämä vanha, mikä on. Onko tää nyt toinen kerta, kun lähtee tää holokki tuolta irti ja tätä on kerran leikannut jotenkin, mennyt varmaan tuohon akseliin vähän vinoosa ja leikannut kiinni ja tää lähti pyöriä ja siitä kuuluu aikamoinen metakka. Niin. Tämä on muutenkin paskana tämä laakeri. Eli kävi hakkeen uuden. Tietenkin tuolta laakerimyynnistä Ylivieskasta on viimeisen päälle kauppa hakea laakerit ja systeemit. Niin. Tämä nyt on siis pikkusen pienempi ulkokehä, mitä tämä vanha. Niin saa tästä holokista nyt tehtyä jytkymä. Ja sitä pitäisi nyt yksin lähteä tuonne sorvailemaan ja mä en oo mikään koneista ja tyyppi, niin saapa nähdä. Tarkoitus olisi siis tehdä se sillä, että se on sen verran liian iso tuohon akselin päähän, että se menee sittenkö sen vähän pakkasen kautta käyttää, niin menisi sitten hulauttamalla paikalle ja jämähtäisi sitten sinne, kun se lämpenee. Eikö tuollekin antaa sitten vähän lämpöä. Ja semmonen olisi niinku suunnitelma ja saapa nähdä, mitä sitä tulee. Pitää lähteä kokeilemaan.
Siinäpä se on. Menee ehkä vähän liian nätisti tuonne sisään. Voikohan lietteelle jotakin tehdä, että se meneis vähän timmimmin. Tosiaan saattaa ehkä lähteä 0,01 milliä liikaa. Mutta tää laakeri on ainakin pirun tinki tänne sisään. On aika viimeisen päälle. Menee tiukasti. Tää vähän siistiä vielä ottaa toista puolta. Naputtelin siihen nyt tuommoiset systeemit. Tuollahan se menee. Vähän liimaa väliin. Tuikata se kummihan päin mä näen. Sinne. No niin. Sinne se on nyt naputeltu liimojen kanssa ja melko mukavasti menee kun naputteli. Että ei ollut ihan saakelin jäykkä ja ei ollut kyllä mikään löysäkään. Niin siellä on nyt liimat tuolla välissä. Laakeri on prässätty tuo. Sekään ei ollut niinku ihan pirun jäykkä tuo laakeri tuonne, mutta oli sillä, että sai prässätä. Ja siinä se nyt on naputeltu perille. Siellä on toisella puolen tätä holokkia suoraksi sorvattu pinta, niin se menee suoraan tuohon ja laakeri pitäisi olla suorassa tuossa. Ja on pääakselille, oli kyllä hyvän tuntoinen tuo laakeri, niin kyllä nyt kelepaa. Mutta joo, tosiaan varmaan tämä video voisi laittaa purkkiin nyt tässä vaiheessa, niin ei tule ihan älyttömästi mittaa videolle, niin ensi videolla varmaan sitten laatikkoa paikalle, moottori pitäisi nostaa paikalle, tai ehkä ennen sitä mallaille tai laittaa pakosarjaa höplälle, imusarjaa höplälle ja sitten tähän pitäisi suunnitella leikkua vähän tätä ja tämä laippa sille uudelle kaasuläpäälle sitten kahtua sille paikka, ettei se sitten ota niihin pakosarjaa systeemeihin, koska tässä tosiaan on tämmönen mutikka. Ja joo, katsellaanhan sitten seuraavalla videolla.